Okei, eli jatketaan vielä siitä, mihin jäätiin. Tomi, mitkä olisi sun terveiset näille tuleville tietosuoja-ammattilaisille? Mikä auttaisi heitä siinä käytännön työssä menestymään? Joo. Usein tietosuoja on nähty asiana, joka estää asioiden käyttöä, että lainsäädäntö kieltää henkilötietojen käsittelyä joissain tilanteissa. Mutta lähtökohtaisesti tietosuoja ei koskaan estä makeiden juttujen tekemistä, on vaan tarpeellista löytää oikea tapa tehdä se asia tai käyttötapaus, mikä halutaan toteuttaa. Mutta tietosuoja ei estä makeiden juttujen tekemistä. Hyvä. Mitäs Louna, sulla olisi vinkkejä ja ajatuksia näille ammattilaisille terveisenä lähetettäväksi? No, tämän päivän aihepiirissä nyt tosiaan on pian ollut, niin ehkä voisin tästä Tomin äskeisestä terveisestä jatkaa, että näiden keinojen kartoittamiseksi PIA on hirveän hyvä työkalu. Eli PIA kannattaa tässä käyttää ja siitä sanomien datamapping-harjoituksen perusteella sitten PIAn kanssa on hyvä jatkaa, jotta sitten löydetään ne keinot, joilla niitä makeita asioita voidaan tehdä. Mä luulen, että te kaikki toivon mukaan yhdytte niin kuin mun näkemykseen siitä, että nyt kun sääntely muuttuu ja kaikilla se tämän päivän toiminta ei ehkä ole ihan vielä sillä tasolla, missä se pitäisi olla, niin paljon työtä on jokaisella toimialalla, jokaisella yrityksellä, kolmannen sektorin toimijalla edessä siitä, että tietosuojavaatimukset asetuksen voimaan tullessa on riittävällä tasolla. Mutta itse toivoisin, että me päästäisiin tässä keskustelussa vähän niin kuin pois siitä pakollisesta pahasta ja enemmän tänne Tomin sanoman ajattelutavan suuntaan, että tietosuoja ei estä niiden makeiden juttujen tapahtumista, että tietosuoja kun otetaan käyttöön ja hyödynnetään oikealla tavalla, niin se on itse asiassa niin kuin liiketoiminnan edistäjä ja menestystekijä, eikä niinkään semmoinen hallinnollinen kustannuksia lisäävä byrokraattinen paha. Vai oletteko asiasta eri mieltä? Ei. Hyvä. Mutta me varmaan tässä vaiheessa kiitetään katsojia ja lähdetään katsomaan, mitä nämä ahkerat ammattilaiset on tuolla luentosalissa saaneet aikaiseksi näiden PIA-analyysien parissa. Kiitokset kaikille katsojille ja me mielellään jatketaan teidän kanssa keskustelua Twitterissä hashtagillä tietosuojavastaava. Moi moi täältä Finlandia-talolta.